Minkälaiset sun pelipäivän rutiinit on? No, aika lailla sama kaavan mukaan, että ihan sinne 9 aikaa herätys ja aamupala ja sitten hallille ja jää ja lounas ja sitten hyvät 1,5 tunnin päikkarit siihen ja sitten sit valmistautuu illapeliin. Onko sulla jotain taikauskoisia tapoja myös ennen peliä? No en mä tiedä, jotain on pieniä, mutta ei mitään. En mä tiedä, onko se taikausko, että ne on niinku semmosia, mitä on sit jäänyt ja rutiineet ja semmosia, että niistä tulee sit semmonen tietty hyvä olo tekemään. Onko jotain yksityiskohtia, mitä teet? Ei mulla ole kyllä mitään semmosia likaisia yksityiskohtia tai mitään semmosia perversioita. Joukkuetoverisi Kamilo Miettinen sanoo sinua SM-liigan veemäisimmiksi pelaajiksi, niin miten sä aiot tätä toteuttaa ja miten tätä kommentoit? No en mä tiedä kyllä, en mä allekirjoita noin, mutta yrittää tehdä kaikkea aina oma joukkue eteen. Niin. Mikael Kurki sanoi, että kuuntelet tällaista lampaantappomusaa ja saatko siitä jotain agreja sitten ja mitä se musiikki on? Joo, no mä en tiedä, ei mun mielestä. Mä en kuullut, että lampaat esimerkiksi olisi tapettu siinä musiikki tehdessä, mutta kuitenkin ihan semmoista sähäkkää musiikkia, mistä niinku saa hyvät aggressiot. Ja esimerkiksi Monone, tämmönen suomalainen bändi kuin Monone, niin sieltä löytyy pari ihan hyvää biisiä, mitkä saa niinku semmoista hyvät aggressiot kyllä. No, nyt susta on tehty tällaisia paljastuksia. Nyt sulla on vapaa sana ja voit paljastaa jostain joukkuetoverista jonkun todella likaisen jutun. No, mutta tää ei varmaan tule yllätyksen kenellekään. Ei tää ole mikään paljastus, vaan niin ylipäätänsä kurja ulkonäkö. Sitä kun katsoo, niin se on sinänsä iso vitsi. Joo, ja sit se pureskelee aina hammassoihin. Niin. Joo. Mitäs sitten teidän sakkokassa? Kuka sitä eniten täyttää? No, se nyt aika kuukaudesta riippuu. Mä nyt oon ihan kartalla siitä, niin kuka siellä on eniten, mutta varmaan Lajusen veljekset on yksi vahva semmoinen rahoittaja siinä. Että. No, niitä päästään varmasti käyttämään kauden jälkeen. Kiitos haastattelusta, Ville Vargas.